Viikinki-aika on varmasti monelle tuttu tarinoista julmista viikingeistä. Viikingit valloittivat lähes puoli maailmaa, aina Amerikkaa ja Konstantinopolia myöten. Moni kirja ja elokuva on valottanut tätä aikakautta juuri viikinkilaivoillaan purjehtineiden soturien kautta. Mutta mitä me tiedämme omasta suomalaisesta historiasta tuolta samalta aikakaudelta? Tähän seikkailuun meidät johdattaa Korpiklaani-yhtyeen Jonne Järvelä. Väkirauta sukeltaa suoraan muinaisuuteen, suomalaisuuteen, meidän juurillemme. Historiasarjassamme koimme esi-isiemme elon, heimosodat, ristintulon ja viikinkien vainot. Tässä ensimmäisessä jaksossa tulemme perehtymään suomalaisten asuin- ja elinolosuhteisiin. Meille selviää mitä ja miten me viljelimme, söimme ja vaatetimme itsemme. Seuraamme metsästystä, kalastusta ja muita elinkeinoja. Matkaamme myös kyläpäällikkö Väinön mukana eräpoluille metsästämään. Viikinkiajalla suomalaiset elivät pienessä kyläyhteisössä ja elämä soljui rauhallisesti ja maata viljellen. Ja miehet olivat erällä metsästäen ja kalastaen sekä turkiksia pyytäen. Asuinpaikkoja, kuten sanoin aikaisemmin, niin niitä tunnetaan tosi vähän. Ja ne jäljet, mitä on jäänyt näistä rautakautisista taloista, niin on äärettömän pieniä, jotain paalunsijoja, jotain penkkoja, ojamaisia rakenteita, muita vastaavia. Me tunnetaan yllättävän huonosti viikinkiaikaiset asumukset toisin kuin Skandinaviassa. Mutta tässäkin on myös tällainen tutkimushistoriallinen syy taustalla, että meillä on ollut mahdollisuus avata paljon pienempiä alueita kuin mitä Ruotsissa kun kaivataan. Tehdään arkeologinen kaivos, niin silloin voidaan vetää sitä useita kymmeniä hehtaaria auki peltoa, niin kyllähän siitä saa kokonaisuudet selville eri tavalla. Mutta meillä on myös ilmeisesti ollut erilainen tyyli rakentaa. Meillä on ollut tällaisia hirsimökkityyppisiä, että asunnot on ollut todennäköisesti hyvin pieniä, alle 24-öisiä hirsimökkejä. No, talon piiri on ollut se naisen valtakunta, eli miehet on saattaneet olla hyvinkin pitkillä kauppamatkoilla, peräti vuosien mittaisilla kauppamatkoilla tai sotamatkoilla tai muilla tällaisilla reissuilla. Ja silloin on naiset huolehtineet siitä talosta. Ja tuolta Hämeestähän on ainakin yksi sellainen hautakin, jossa nainen on haudattu 2 miekan kanssa, mikä ei välttämättä tarkoita sitä, että se olisi ollut kovasti tällainen soturinainen tai muuta vastaavaa, vaan se on kertonut siitä, että hän on ollut tällainen mahtinainen, joka sitten on huolehtinut mahdollisesti koko kylän päällikön asemasta. No sitten kun miesväki palaa paikalle, siinä vaiheessa homma jatkuu aika pitkälti varmasti samantyyppisenä kuin aikaisemminkin, eli tosiaan tämä kodin piiri, se oma huusholli on ollut naisten valtakuntaa. Naiset on huolehtineet karjasta ja lapsista ja ruoanlaitosta ja muusta tällaisesta yleisestä arjen pyörittämisestä. Miehille sitten on kuulunut enemmän tällaiset just näiden kauppamatkojen lisäksi sitten metsästysreissut ja rakentamiset ja muut tällaiset hommat. Eränkäynti, eli tässä tapauksessa nimenomaan turkispyynti, oli viikinkiajalla varsin tärkeä ansaintakeino. Turkikset olivat erittäin haluttuja idässä ja etelässä, jonne viikinkienkin matkat ulottuivat. Suomalaisilla oli monia eri tapoja pyytää turkiksia. Erilaiset loukku- ja ansatyypit ovat periytyneet lähes samanlaisina aina kivikaudelta asti, eli pyyntitavat ovat jo tuolloin olleet tuhansia vuosia vanhoja. Eräpolku eli virkatie kulki yleensä kylän ympäristössä. Polkuja saattoi olla useampikin. Polun kierto kesti yleensä 1-2 vuorokautta. Sen saattoi siis kiertää muiden arkisten töiden lomassa.
Perehdymme muutamien yleisimpien turkiseläinten pyyntiin. Majava oli rautakaudella Suomessa hyvinkin yleinen ja arvokas saalis. Keskiaikaisista lähteistä voimme todeta, että majava on ilveksen ja mustaketun nahan jälkeen 3. arvokkain turkis. Turkin lisäksi majavasta saatiin myöskin haustaa, joka on majavan sukurauhasista erittyvää hajustetta. Tätä on käytetty hajusteena sekä myöskin lääkeaineena erilaisiin veritauteihin. Todettakoon myös, että majavan liha on erittäin maukasta ja hyvin syötäväksi kelpaavaa. Näin huomaamme, että majavasaalista on saatu 3 erilaista tuotetta, nahkaa, lääkettä ja syötävää. Majavaa on pyydetty jousella pesän lähistöllä vaanien. Kun majava poistuu pesästään vedenalaisen aukon kautta, se hyvin nopeasti nousee myöskin pintaan. Tällöin se on ollut tarkkaavaisen jousimetsästäjän tähtäimessä. Vaarana on se, että haavoitettu majava pyrkii kohti pohjaa ja näin ollen saalis karkaa metsästäjältä. Veti miekan, riisti rauan, tempotuisko terävällä. Väisti viilti, veisti voitti, maisto mustoa mahtia, synty väkirauta. Suomalaisessa kylässä vietettiin rauhallista kesäpäivää kylmän talven jälkeen. Kesän lämpö innoitti niin askareiden tekoon kuin kylän piiristä rupattelemiseen. Rikkaimmissa kylissä oli sepänpaja, jossa seppä takoi tarveesineitä niin kotopiirin askareisiin, metsästykseen kuin miesten mittelöihin. Seppä takoi keihäitä, nuolenkärkiä, sirppejä, hevosten kuolaimia sekä puukkoja, jotka olivatkin seppien taidonnäytteitä. Miekkojen säilät olivat kuitenkin tuotitavaraa, joka kulkeutui Suomeen Pohjois-Saksan asepajoilta. Suomalaisten seppien tiedetään koristelleen joitakin näistä miekoista hyvinkin koristeellisiksi. Kylän seppä oli arvostettu mies ja hänen luokseen tultiin kauempaakin, mutta oman kylän päällikkö ja väki oli tietysti etusijalla. Aseet olivat kylälle turva ja niihin suhtauduttiin vakavasti. Riidat hoidettiin mies miestä vastaan ja vahvimman oikeus ratkaisi. Miehet painivat ja löivät, kunnes voittaja selvisi. Välillä ottelu saattoi kuitenkin livetä liian vaaralliseksi ja miehen hinta oli silloin halpa. Kylän miehet olivat kuitenkin tärkeitä niin elannon kuin vihollistenkin suhteen, tiesi kylän päällikkö. Kyläpäällikkö saattoi tarttua oikeuteen, kun kylällä ei ollut varaa menettää miestä mittelöiden vakavoiduttua. Minkälainen suomalaisten aseistus oli verrattuna viikinkeihin? Tosiaan niin voisin hyvin kuvitella, että viikinki-aikainen talonpoika on ollut kyllä aseistautunut melko hyvin, että ainakin hautalöytöjen perusteella. Ja ennen kaikkea se edeltävä kausi, se Merovinki-aika, niin silloin tunnutaan oikein pröystäilevän aseistuksella. Kyllä ainakin niin voisin hyvin kuvitella, että on ollut sekä halua, mahdollisuutta että välineitä pistää kampoihin kenelle tahansa. Mutta toisaalta voisi myös kuvitella, että rautakausi, joka nyt Euroopassa on ihan keskiaikaa, niin on kyllä pitkälle perustunut siis siihen, että vahvimman oikeudella mennään ja se kenellä on voima, niin sillä on myöskin valta. Että ei asiat nyt niin hirveästi ole muuttunut sitten kuitenkaan. Täältä on löytynyt paljon aseita, niin mitä se kertoo? No kyllä se kertoo just siitä, että niitä on ensinnäkin tarvittu. Tuskin niitä nyt pelkästään pröystäilyn takia on hankittu. Miekkojen määrä on yllättävän suuri, just keihäitten. Ja tosiaan miekkaa nyt ei voida kuvitellakaan miksikään metsästysvälineeksi. Sillä on ihan oikeasti vaan tapettu ihmisiä. Viikinkien kuuluisa idäntie kulki pitkin Etelä-Suomen rannikkoa. Lähin varsinainen viikinkien asutus on kuitenkin ollut Ahvenanmaalla.
It was a battle with the Vikings. It was a Viking movement to the south. And Viking movement usually consists of military part and trade part too. It was mixture with the trade, with the battles. They organize a very strong influence on the culture, on the language, not so. In the names. Oleg, Helga, and Olga, Helga. Olga is a Russian name, but it's not Russian name, it's Viking. Suomihan on aika iso maa kuitenkin sikäli, että meillähän on pitkään ollut se, että läntinen kulttuuri ja itäinen kulttuuri on ollut ihan erilaiset. Ja tämä näkyy myöskin rautakauden aineistossa ja varsinkin viikinkiaikaisessa aineistossa, että itäinen kulttuuripiiri on hyvin itäistä. Se on paljon vaikutteita just Venäjän suuntaan luonnollisestikin. Mutta niitä idän suunnan tavaroita löytyy myös ihan Länsi-Suomesta. Laitilasta esimerkiksi on löytynyt hyvinkin balttilaista tavaraa. Ja tosiaan Suomenlahden eteläpuolelle on yhteydet ollut koko rautakauden ajan. Ehkä kaikkein tiiveimmät, ehkä enemmänkin kuin Ruotsiin ja Venäjälle on